Yo, what's up? Tervetuloa FIFA 19 Capture Eventtiin. Eli me päästiin nyt käsiksi FIFA 19 Lusen kanssa. No tossa Snipuks ja Mira Valli myös vieressä. Eli meitä on täällä 4 suomalaista edustamassa. Ja jos sä haluut FIFA-videoit, FIFA 19 videoit tänä vuonna enemmän mitä viime vuonna tuli FIFA 18 videoit, niin heitä peukku tohon alas. Ja te näette mitä tuossa otsikossa lukee. Se on back openingin aika. Meillä on... Okei, mä näytän teille, kattokaa. Eli meillä on 10 miljoonaa coinsia, 10 miljoonaa FIFA pointsia. Sairasta. Ja ultimate packei, oikeastaan niin paljon kuin me halutaan niitä ostaa. Me voidaan ostaa näitä niin paljon kuin me halutaan. Mitä sä oot mieltä tästä? Siis liian hullu, ihan hullu. Nyt oikeesti päkätään joku ikoni. Ai ikoni? Siis viime vuonna mulla oli 1 000 000 pointsia ja mä päkkäsin 3 ikonia. Ei, mut nyt sä päkkäät 6. Nyt mä päkkäät 6, okei. Okay. 10-kertaista. Vähintään, okei. Okay. Ja me availlaan Lusenkaan vuorotellen. Katsotaan kumpi saa paremman. Heittäkää veikkauksia kommentteihin. Saaks mä, eli Mauton, vai Luse paremman? Kummalla on parempi backlog? Sulla on aina kyllä parempi backlog. No, ehkä vähän. Katsotaan, meitsi aloittaa. Ultimate Pack. Tää on ihan ensimmäinen pakkaus, minkä mä avaan koko pelissä. Mä en tiedä, miltä nämä animaatiot näyttää. Mä en tiedä yhtään, mitä täältä odottaa. Tuleeko vaan siihen se ensimmäinen, mä en tiedä. Ensimmäinen päkki FIFA 19 pelissä ikinä. Okei. Okay. Taulut. Nice. Noja, ei vitsi. Kato, troll, siis meit trollattiin. Okei, okay. Taulut, mut ei ollut walkout. Ja ei anna mitään. Palaa. Onko okay, taulut? Tos äijä ois päkännyt Messi ekas FIFA 19 päkistä. Mä oisin lähtenyt menee. Oisko se ollut siinä? Se ois ollut siinä, peli ois pelattu jo siinä, ennen kuin ois oltais aloitettu tätä peliä. Okei, okay, tämmösiä pelaajia. Joo, nää on kato duplikeitte. Meillä on näköjään nää meidän joukkueessa jo, vaikka me ei olla pelattu yhtään. En tiedä mitään. Mystistä. Noni, meitsi vuoro. Okay. Kolmas päkki. Tää siis mun toka. Come on. Boardi. Buffon. Ai vitsi. Kasi rated ja walkout. Buffon. Mutta näitsä. Toi lattia silleen meni kultaseksi silleen nopeesti. Olikohan se merkki, että tulee walkout. Se lattia meni silleen nopee kultaseksi. Ei mitään, äijä vuoro. Onko nyt niskan takaa back? Ai nyt niskan takaa. Ja mene siihen jees. Nyt. Nyt on niskan takaa back. Katsotaan mitä tapahtuu. Täällä on tosi kova melu, mä pahoittelen siitä. Noi taas meni toi lattia kultaseksi. Niin menikin. Espanja. Costa. Diego Costa, 85. Ei mitkä parhaat statsit, mut... Eikö se ole walkout, 85? Ja toi latte, mä en tiedä, mistä näkee enää, että on walkout. Ei mitään haju. Mä en tiedä, I don't know, bro. Ei mitään hyvä aloitus, mikä meidän pienin rating on tässä tällä hetkellä? Ai mikä me saatiin, 84. Meitsin vuoro, pointseen lähtee. 88 rating on nyt paras tähän mennessä. Buffon. Kato, toi menee tolleen kultaseksi toi lattia. Niin, se menee aina sille. Meneekö se aina? En mä tiedä. Taas veskari äijä päin. Ruffier. Siellähän on. 84. Carrasco. Missä hengissä toi pelaa? Onks toi Kiinas? Oh. Kiina? Miksi Carrasco meni Kiinan liigaan? Raha. Snipuks vaan huutaa tuolla takaa. Raha takia. Eiku, se oli äijän vuoro. Ei mitään. No äijä saa vaan 2 putkea sit. Katotaan mikä homma. Okei. Okay. Taas veskari. Sä päkkää tenttiä veskareita. Mikä tää nimi on? Handanovic. 88, 2 walkouttia. You know, just it. You know what it is. Okei, okay, äijä bugi. Okei, okay, olisiko nyt nenäpäki? Kaks päkkiä putkea. Siis meidän on pakko päkkää Ronaldo yhden kerran, vähintään. Todellakin. Tai Messi. Mä avaan näitä päkkiä niin kauan, kun mä päkkään Rollen tai Messin. Okei, Saksa. Taas veskari. Ter Stegen. Mä katsoin jo, et... 89! Okei, 89 tällä hetkellä paras. 3 veskaa. Kato toi tän, taas. 89 Ter Stegen. Okei, katsotaan ketä muut tuli. Inform! Oi vitsi, Benitez. Ja Jordi Alba, Mane, Ter Stegen samassa pakkauksessa. Kato kuin hyvä tää Manen kortti on. Wow, 94 pace ihan normikortissa. Ja meitsi bugi. Let's go, katsotaan mitä täältä tulee.
Anna Walkout, Anna Walkout, Anna Walkout. Oh. Get trolled by EA, Guaresma. Ei mikään hirveän hyvä. Äijä avaa seuraava. Let's go. Katsotaan, saadaan me jotain kovia. Espanja. Sergio, ei! Ei, Martínez. Joo. Äijä olis toivonut, että olis tullut Busquets. Busquets, vanha kunno. Olisit kaatunut. Mä olisin kaatunut, jos olis tullut Busquets. Täällä Fabregas on aika huono tässä pelissä. 5-5 pelissä, mutta se on ikää kertaa. Antaa palaa. Mennään vaan, katsotaan. Putkea. Mitä täältä tulee, mitä täältä tulee? Espanja. Toppari. Ai, Atspi. Aspilisueta, se on walkout, 86 rated. Ihan ok. Ihan ok. Ok, mikä päkki nyt? Nyt on no look back. No look. Äijä ei kattonut yhtään. Äijä ei kattonut vaan tonne ruutuun. Ihan Ronaldinho. Mane. Mane. Nice. Nice. Sekin on walkout. No kyllä tolpeisillä pitää olla. Ja tol... Siis hyvät statsit. Ihan uskomattomat statsit. Joo, eipä sillä ole väliä, että ostetaanko me coinsale vai ostetaanko me noilla pointsale. Pointsale vai pointsale? Coinsale niin. Vai pointsale? Ihan kumpi yks, vaan. Yks, Sterling. Mo. 85, ei ole walkout. Eli 86 on se raja. Ei, ja vuoro. Tästä mennään. Anna palaa. Nyt jotain kovaa. Ikoni. Stoichkov. Lusepäkkäs ikoni. Stoichkov. Eli tervetuloa mun ekaan kymmenen. Kymmenen ehkä päkkiä. Alkoi aika oudosti. Ja heti. Ja näitte heti sieltä iski ikoni. Stoichkov. Mut tää on mun video kuitenkin. Mä vähän jäädyin, mä en tiennyt mikä toi kort. Tai siis tiedätkö, se oli erilainen. Silleen, tietenkin mä olin silleen. Mitä? Et mikä vittu homma, hä? Mikä hahmo toi on? Ikoni! Äijä wow. Päkkäs ikoni! Jo, Cialini 89 samas päkkis! Mitä vittu? Mä paljon päkkiä. Hyvä kanava, niin missään näitä tämmöset wow. Stoikko! Stoikko, jengi! Meitsi vuoro! Mut 87, ikoni! Meitsi meni vähän jäihin, kun en mäkään tajunnut, että se on ikoni. Sit Snipuks huutaa tosta vieressä. Toi ikoni! Mä oon, oh shit! 2,5 tonnia pointsia per päkki ja 10 miljoonaa pointsia. Niitä saa aika monta. Strikeri! Sote ja Kane. Lyhyen matikan mies. 8, 9. Vaikka se lyhyen, niin on paras. Lasket, kuinka paljon on 2500. Heitti nimmari tohon korttiin näin. Kunnon gangsta, kato tätä Kanea. Ja hauskoja animaatioita ollut tässä. Oliko se no look back, millä avasit se ikoni? Ei tainnut olla. Ei, ei, ihan normi. Nyt on no look. Ei mikään kaikkein paras. Aika kova ikoni. Eli kova. Mitä muut voi sanoa? Ihan hullu. Tää on jo valmiiksikin. Mä en edes tiiä. Tää on tää... Behrami. Brahimi, just se. Ei Behrami. Sit vaan lisää pätkejä auki. Katotaan mikä homma. Onko parempi kuin William? Pakko olla parempi. Brassi jälleen kerran toppari. Okei, Miranda, eikö se ole Interi? Kyllä vai? 85 retten toppari. Ei mitään parempi kaksikaan pätkejä. Hazard. Hazard! 91 rated Hazard! Jo ikoni! Siis ihan hullu back-openi. Ihan hullu back-openi. Harmi kun me ei saada pitää näitä pelaajia. Kahdesta ekasta vielä mitään älytöntä, mutta okei. Ei siin. Kiva tutustua näihin reitingiin samalta. Jep. Vähän tsiikaa mitä reitingiä täältä tulee. TMS. Neymar, ei se on CDM. Se on Lazio. Lukas Leiva Ultimate. 83. Pelaaks toi äijä vielä? Argentiina. Pikkusen ikä on. Ja Dybala! Dybala 89 reitten. Siis ihan hullu. Mut ei mitään. Päivän vika päkki, tai siis tän videon vika päkki lähtee tästä. Mennään pointsella. Brasilia, Neymar, LM, onks Douglas Costa? Okay. On. Mikä on Douglas Costa reitti? Se on 86. Ei todellakaan paha. Varmaan näille virtaa skillit myös. Espanja, Gami ja se on David Silva. Ai että.
89. Tää äijä on aina kova reitten, vaikka se statsit on aika huonot. Loppujen lopuksi joo. Mut ihan hyvä lopetus. Ihan hyvä lopetus. 89 David Silva, kiva lopettaa. Oli ihan hullu back opening. Kiitti kaikille. Jos et oo droppannut peukkuun vielä, droppaan nyt. Ja käy kattoo Lusen kanavalt. Back opening. Mä en tiedä, onko se tullut jo, kun mä uppaan tän, mut... Me tehdään sinne. Me tehdään sinne kumminkin, niin pidä vähän silmällä, käy tilaa. Ja kiitti kaikille, jotka oli messissä. Nähdään ensi videossa. Peace.